No niin, vihdoinkin ollaan päästy kasimaahan. Kaikista vaikein kenttä. Tai no joo, ei tää eka kenttä tässä kasimaassa ei ole niin vaikea, mutta ongelma täällä on se, että täällä on vähemmän aikaa, eikä ole checkpointteja. Checkpointit on ne, jotka mahdollistaa sen, että jos kuolee kesken kenttää, niin voi aloittaa sit tietysti keskeltä. Mutta kasimassa ei oo suotu sitä luksuria. Et harmi vaan. Ui ui ui, kolikoita. Rahaa tulee kuin taivaalta. Noin. Ja mistäs me tultiin? Tuo oli lähellä. No niin. Ne sais kaikki vaan hyppiä alas ton noihin rotkoihin mun puolesta, noi hyppivät kilpparit. Ne oikeesti vaikeuttaa mun elämääni. Hei, jes! No nyt mennään sotaretkelle, jei. Rampage tulee. Tää on vähän niinku, jos kun pelaa GTA-pelejä ja otetaan yhden Rampage-ikoni, niin tulee samanlainen fiilis. Wow! Oho, aika loppuu. Eipä haittaa, 90 sekuntia. No sekunnit menee aika nopeasti, mutta ei se mitään, päästiin kenttä läpi. Jei, nyt seuraava kenttä. Ja tää on ehkä kaikista vaikein kenttä. Tai ei välttämättä, mutta itse mä en tykkää tästä kentästä. Se alkaa heti tuolla laki tulla. Mä en tykkää noista, kun ne pudottaa niitä piikkipalloja. Niin kuin huomaatte, mä en tykkää niistä. Pudottaa noita perkele piikkipalloja, noita piikkisikoja mun kimppuun. No niin, tässä on jemmattu yksi elämä. Noin. No niin. Lähdetään pomppimaan. Oi oi oi. Okei, tapa. Woo, mä pääsin yli. Jei, kolikoita. Jee, yksi elämä. No. Se on isompana vaan vaikeampi änkeyty tosta läpi. No niin, päästiin siitä. No niin, tää on yksi paha. No niin, päästi yli. No kiitti helvetisti vaan. No, päästiin kenttä läpi. Siis mä vihaan noit hyppiviä kilpparit. Mä vaan vihaan niitä. Seuraava kenttä voi olla vaikea, mutta se voi myös olla äärettömän helppo, jos tietää, missä power-upsit löytyy. Suuri linnoitus on lähellä, koska tässä on taustalla linnoitusta vain ja ainoastaan. Ensiksi täällä on näitä hemmetin hammerbroja. Ekaks hankittu eron tosta. Noin. No niin. Nyt pidetään huoli, että me pysytään supermuodossa, jotta saadaan tulikukka. Ai. Wow! Melkein olin epäonnistunut. Siinä meillä on tulikukka.
Nyt seuraavaksi on tää meikäläisen painajainen, eli Hammerbroidit olleen maassa. Mutta tulikukalla asia ratkaistaan noin nopeasti, hihihi. Ah, ja vielä kymppikolikko. Wow. No no, ihan sama. Nyt päästään vikaan kenttään. Kohtaamaan itse Bowser. Niin kuin me ollaan kohdattu nyt jo kaikissa muissakin kentissä. Tää linnakenttä on aika erilainen. Kattokaa, täällä on näitä peruspahiksia. Vaikkei niitä ole koskaan ollut. Aha, tässä on platformi tässä keskellä laavaa. Siistiä. Täytyy valita oikea putki, tai sit joutuu taas niin kuin noitten sokkeilla tavoin, joutuu toistamaan näitä paikkoja. Kilpparit. Laavaan ne hyppii vaan. No niin. Katsos näitä kaloja pomppimassa. No nyt tulee vielä yksi vesisegmentti. Ja täällä ootte mietittiin jo missä noi tulisauvat oli. No tää veden alla kiusaamassa meikäläistä. Noin. On hyvä, että tää tulikyky pysyy mun kanssani. No niin, viimeinen segmentti, tää viimeinen osio enää. Siinä oli vasaraveli. Tää vasaraveli, joka oli tässä, niin se on aina pilannut mun hommat. No niin, siinä meillä on Bowser. Nyt tehdään näin, niin kuin olisi pitänyt tehdä jokaiselle. Bye bye! Ja siinä. Peli läpi. Ja siinä meillä on prinsessa Peach. Thank you, Mario! Your quest is over. We present you a new quest. Push button B. Just to select the world. Jaha. Pelastaa prinsessan ja sitten joutuu pelata peli uudestaan läpi. No joo, tää on oikeesti vaikeampi versio siitä pelistä ja ei loppu sen ihmeempi oo Peach vaan kiittää sanomalla, että sä oot superpelaaja ja kaikkea tollaista. Mut mä en kyllä rupee nyt pelaamaan mitään tätä peli uudestaan näin läpi. Et mun mielestä tää on nyt tässä näin, että kiitti kun tulitte katsomaan sitä, että mä pelasin mun surkea yritys pelata Super Mario Bros. 1 läpi. No, mut se onnistui ja tästä ollaan, joten ei muuta kuin pysykää mun kanavalla. Lisää filmejä on vielä tulossa jossain vaiheessa. Mut sitä ennen, erokuussa 64 kiittää ja kuittaa. Me nähdään ensi kerralla. Moi!